Hyvä, ilmeisesti tallennus on käynnissä ja voidaan aloitella. Eli saadaan tästä mukava tallenne ulos. Mä vielä katson, että saa jaettua teille varmasti oikein esityksen täällä. Ja mä en nyt sitä, tää näyttää nyt mulle kyllä ihan eri juttu. Tää on kyllä aina tämä säätäminen alkuun. Otaanpa uudestaan. Toi toinen jako täältä, niin se on ehkä nyt se varmempi. No niin, tuolla näette nyt ainakin missä mennään. Eli tervetuloa munkin puolesta tänne webinaariin, jonka aiheena on siis hallituksen tehtävät ja vastuut yhdistyksessä. Käydään aika napakka, melko kattava setti läpi, että jos tästä ei niin kuin kaikki jää kerralla muistiin, niin nämä kaikki muistiinpanot saatte myöhemmin, ja tosiaan tallenne on vielä jälkikäteen saatavilla, että voi näihin juttuihin palata myöhemmin, eli ei hätää, ei tarvitse välttämättä tehdä omia muistiinpanoja, ellei sitten halua. Lyhyesti minusta alkuun, eli päivätyökseni mä olen siis järjestöpäällikkö semmoisessa yhdistyksessä kuin Green Building Council Finland, mikä on kiinteistö- ja rakennusalan toimialajärjestö. Me yritetään tehdä rakentamisesta ja kiinteistönhoidosta kestävämpää, lähinnä ympäristökestävämpää, että niiden teemojen parissa. Ja itse mä olen työskennellyt siis enemmän täällä hallintopuolella, järjestöjohtamisen puolella, HR-tehtävissä, käytännössä kaikessa mitä voi täällä niin kuin järjestöpuolella konepellin alla tehdä taustalla hommia. Ja eri sektoreilta mulla on kokemusta ja on kokemusta palkkatyöstä, mutta myös hyvin paljon hallitustyöskentelystä itsellä, ja puheenjohtajana on ollut eri yhdistyksissä. Eli mä tiedän myös tämän luottamushenkilöpuolen aika vahvasti oman kokemuksen kautta, eli pystyn hyvin samaistumaan pieniin ja suuriin yhdistyksiin, että mitä se arki siellä on, kun ei välttämättä ole esimerkiksi sitä palkattua henkilöstöä siellä hoitamassa niitä juttuja, vaan kaikki täytyy tehdä itse. Ja tämän webinaarin aiheena tänään lähdetään siitä, että luodaan ensin yleiskuva siitä, että mitä tämä vastuut on yhdistystoiminnassa. Otetaan sellaista laajempaa perspektiiviä tähän ensin, ja sitten sukelletaan tarkemmin siihen, että mitä ne hallituksen tehtävät siellä oli, mitä vastuita ja velvollisuuksia hallituksella on kollektiivisesti ja mitä hallituksen jäsenillä sitten itsellään yksilöinä siellä on, niin käydään niitä tarkemmin sitten läpi. Ja mä pyrin antamaan myös sellaisia käytännön ohjeita matkan varrella siitä, että miten näistä niin kuin suoriutuu helposti ja ei tarvitse ottaa niin suurta stressiä. Nämä voi kuulostaa välillä, että on hirveän painavat vastuut, mutta käytännössä ne ei välttämättä ole niin painavia, että niistä suoriutuu kyllä maallikko varsin hyvin, kun tietää perusasiat. Ja ihan kiitettävästi oli tullut etukäteiskysymyksiä. Mä oon yrittänyt niitä tänne mukaan ottaa siltä osin, että kun aihetta käsitellään, niin yritän kattavasti käsitellä myös ne etukäteen tulleet kysymykset. Jos jotain jää, niin katsotaan sitten lopuksi, että mihin kysymyksiin voidaan vielä ehditään vastata, ja käydään siinä lopussa sitten erikseen keskustelu, jos on tarpeen. Kiva. Katsotaan tästä yleisesti tuosta vastuullisuudesta, että mitä sillä oikeastaan niin tarkoitetaan, mikä tämän jutun pointti on. Eli ei ole niin kuin kyse vastuussa ja velvoitteista niinkään siinä, että on jotain pykäliä, mitä pitää noudattaa, vaikka sekin on usein tärkeää, että lakeja ja sääntöjä noudatetaan, mutta se idea on pikkasen niin kuin syvempi. Ja tässä on taustalla vähän tämmöinen niin kuin isompi yhteiskuntavastuun ajatus, mikä niin kuin velvoittaa paitsi yrityksiä, niin myös yhdistyksiä.
Eli sillä niin kuin voidaan tarkoittaa ihan vaan sitä tapaa, jolla eri organisaatioita johdetaan, lähtien niistä erilaisista odotuksista, joita eri sidosryhmillä toimintaan kohdistuu. Katsotaan kohta tarkemmin, että mitä ne eri sidosryhmät on tässä yhdistyskontekstissa, mutta tämä on perusajatuksena aika yksinkertainen. Eli meidän pitää katsoa, että ne meidän käytännöt, hallinnon hoitaminen, talouden hoitaminen, kaikki tällaiset asiat on kunnolla hoidettu, asianmukaisesti hoidettu. Se on se niin perusjuttu, jonka päälle sitten se koko toiminta rakentuu kestävästi. Perinteinen jako vastuullisuudessa menee näiden 3 ulottuvuuden kautta. Eli meillä on tämä ympäristövastuu, sosiaalinen vastuu ja taloudellinen vastuu. Ja yhdistystoiminnassa nämä on monesti aika hyvin hallussa nämä perusteemat. Et ympäristöhaitat on yleensä ollut pieniä, koska toiminnassa ei varsinaisesti tuoteta mitään, käytetä materiaaleja tai sen tyyppistä, ja ne on aika pienimuotoisia ne vaikutukset. Sosiaalinen vastuu on yleensä sen järjestöjen päämäärä. Me tehdään jotain hyvää ihmisille. Se on se niin kuin lähtökohta toiminnassa, niin sitten on monesti niin kuin helppo toteuttaa tätä sosiaalista vastuuta ja lähtökohtaisesti. Ja taloudellinen vastuu, niin kun ei olla voittoa tavoittelevia toimijoita, niin se on tämä taloudellinen näkökulma muutenkin pikkasen pienemmässä roolissa, mutta samanaikaisesti niin tiedetään, että on nämä tämmöiset tietyt kirjanpitovelvoitteet ja kaikki muut, jotka täytyy hoitaa asianmukaisesti, ja niiden niin kuin osaaminen on aika sellaista perusyhdistysosaamista. Toinen tämmöinen taustalla oleva juttu niin on niin kuin hyvä hallintotapa ja sen periaatteet, ja nämä on niin kuin myös paitsi yrityksiä koskevaa käytäntöä, niin myös yhdistyksiä koskevaa juttua, että löytyy niin kuin oma ohjeistuskin, hyvä hallintotapa yhdistyksissä niminen teos, jos haluatte semmoisen itselleni kaivaa, löytyy siis verkosta ihan Googlen avulla, missä on sitten tiettyjä suosituksia, mitä kannattaa yhdistystoiminnassa noudattaa. Ei käydä sitä sen tarkemmin läpi, mitä se sisältää, mutta se kannattaa jossain vaiheessa kaivaa esiin ja vilkaista, jos enemmänkin kiinnostaa tämä hyvän hallinnon toteuttaminen. Ja se niin kuin ihan minimihän on aina tietysti, että me noudatetaan lakeja ja yhdistyksen sääntöjä, mutta sen päälle niin on paljon sellaisia niin kuin, ei välttämättä lakisääteisesti pakollisia asioita, mutta sellaisia asioita, jotka kannattaa tehdä, jotta voidaan sanoa, että toiminta on hyvän hallintotavan mukaista. Ja se syy, miksi sitä kannattaa tehdä on, että toisaalta se niin kuin turvaa sen, että se toiminta on kestävällä pohjalla ja elinvoimasta vielä pitkälle tulevaisuuteen, mutta sitten ihan tällaisia käytännön syitä, että silloin kun noudatetaan hyviä hallintotapoja, niin vähennetään epäselvyyttä ja erimielisyyksiä siellä yhdistystoiminnassa. Mulle tulee tosi paljon semmoisia keissejä, joissa on syntynyt isojakin riitoja, jotka olisi voitu välttää sillä, että olisi noudatettu näitä hyviä hallintotapoja. Niin mä suosittelen vahvasti kyllä, että varmistatte, että hallinto on hyvin hoidettu ja päätöksenteko on moitteetonta. Ja ylipäätään sitten myös niin kuin ulkopuolisten luottamus yhdistykseen tai harva potentiaalinen jäsen haluaa sitten liittyä jäseneksi, jos se touhu näyttää vähän sellaiselta epämääräiseltä, että ei ole oikein varmuutta, että mihin hänen jäsenmaksueurot oikein käytetään, niin kyllä silloin jäsenkato on hyvin todennäköistä. Palataan näihin sidosryhmiin, eli ketä varten tätä yhdistystoimintaa tehdään. Niin mä itse hahmotan sen tämmöisen niin kuin 4 ulottuvuuden kautta, että toisaalta ollaan vastuussa tuonne ylöspäin, vähän niin kuin yhteiskunnalle. Tämä on sitä niin kuin yhteiskuntavastuuta, että siellä on
Esimerkiksi lainsäädäntö perustuu siihen, että yhdistyksellä on joku aatteellinen tarkoitus ja sitä pitää palvella. Eli pitää olla yleishyödyllistä se toiminta ja palvella sitä kautta yhteiskuntaa. Eli se on siellä niin kuin semmoista arvon tuottamista sinne ylöspäin, vastata niihin odotuksiin. Ja monesti niin kuin esimerkiksi valtio tai tämmöiset julkiset tahot rahoittajina on myös vähän niin kuin siellä, että he antaa tämmöiseen hyvään toimintaan rahaa, mutta odotetaan, että se käytetään vastuullisesti ja siihen yleishyödylliseen tarkoitukseen. Eli ollaan vastuussa myös sitten sillä tavalla sinne ylöspäin. Sitten on tämmöistä sivulle päin, eli me on kaikenlaisia yhteistyökumppaneita, verkostoja, joissa ollaan mukana, ja ne odottaa meiltä tai teidän yhdistykseltä kanssa erilaisia asioita, ja niihin pitäisi pystyä parhaan mukaan vastaamaan, varsinkin jos on jotain sovittu muiden kanssa, että niistä pidetään kiinni, ja ylipäätään sitten muita alan toimijoita, että miten toiminta heihin suhteutuu. Ja alaspäin tuotetaan arvoa sitä kautta, että siellä on sitten se toiminnan kohderyhmä. Jos on harrastejärjestö, niin siellä on ne harrastajat, tai jos on sosiaali- ja terveysjärjestö, niin sitten siellä on niitä, joille tuotetaan sitten jotain palvelua tai vertaistukitoimintaa tai mikä siellä ikinä onkaan sitten sen toiminnan ytimessä, niin monesti nämä on jäseniä, mutta siellä voi olla muitakin kohderyhmiä, joilla sitä toimintaa kohdennetaan, niin ne on keskeisimmässä roolissa tietysti, että yleensä se on se heidän palvelemisensa on se toiminnan perimmäinen tarkoitus, niin sinne ollaan vastuuvelvollisia sitten niin ikään. Ja sitten on nämä sisäiset sidosryhmät, eli siellä on luottamushenkilöt, eli hallitus, mikä asettaa omia odotuksiaan yhdistyksen toiminnalle. Voi olla palkattu henkilöstöä, voi olla vapaaehtoisia, usein on aika paljon, niin heillä on omia odotuksia, heitä pitää pystyä palvelemaan ja heidän odotuksiinsa vastata. Mutta sitten täälläkin on myös nämä yhdistyksen jäsenet mukana, eli jäsenet on tavallaan omistajan roolissa, kun meillä on tämmöinen lakiin perustuva demokraattinen hallintojärjestelmä järjestöissä, eli jäsenet käyttää ylintä päätösvaltaa, niin viime kädessä hallitus on kuitenkin vastuussa sille jäsenistölle tätäkin kautta. Niin tämä on niin hyvä hahmottaa, että se jäsenen roolikin on hyvin erilainen, vähän mistä näkökulmasta sitä nyt sitten katsoo. Mutta nyrkkisääntö on totta kai, että jäsenet on niin kuin tämän toiminnan keskiössä, tai sitten se kohderyhmä, jota se toiminta erityisesti palvelee. Ja se, mitä se vastuuvelvollisuus tarkoittaa tässä yhteydessä, niin se voidaan jakaa kahteen näkökulmaan. Että se voi olla semmoista toiminnallista, sitä perinteistä vastuuvelvollisuuden näkökulmaa, joka viittaa sit siihen, että millä tavalla vaikka rahoja käytetään tai että miten niin kuin muita resursseja käytetäänkö ne vastuullisesti, tehdäänkö niin kuin, siinä mielessä niin kuin vastuullisia päätöksiä. Mutta sitten meillä on toinenkin puoli tässä, mikä on korostunut erityisesti viime vuosina yhdistystoiminnassa, eli se semmoinen strateginen vastuuvelvollisuus, joka viittaa sitten enemmän siihen, että toteuttaako se yhdistys perustehtäväänsä ja niitä perimmäisiä päämääriä, tavoitteita, joita sille on asetettu, eli toiminnan vaikuttavuutta. Ja tietysti niin kuin se on se keskeinen juttu, mitä tänä päivänä penätään yhdistyksiltä, että saako se yhdistys sellaisia tuloksia aikaiseksi, joita sen kuuluukin saada, ja paine niiden osoittamiseksi on kasvanut suuresti, ja esimerkiksi rahoitus riippuu tällä hetkellä tosi paljon siitä, että kuinka hyvät kyvyt on näyttää toteen se, että se toiminta on oikeasti vaikuttavaa. Niin se on sellainen iso trendi, mikä tähän vaikuttaa, kun me ajatellaan tätä yhdistystoiminnan vastuullisuutta. No niin kuin tuossa tuli mainittua, niin yhdistyksen kokousten kautta jäsenet käyttää ylintä päätösvaltaa ja tietysti lait ja normit on sitten niin kuin tämänkin yläpuolella ja yhdistyksen säännöt on siellä sitten kanssa, jotka tietysti jäsenistö sitten itse päättää, mutta sitä tietysti jonkin verran säädellään lailla, että mitä siellä säännöissä pitää ja voi lukea. Ja vasta niin kuin näiden alapuolella on sitten hallitus ja hallitus vastaa sitten niin kuin käytännössä kaikesta ja voi delegoida juttuja sitten eteenpäin. Mutta käytännössä tämä niin kuin
toimeenpanovastuu, seurantavastuu, valvontavastuu, kaikki tämmöiset on pitkälti hallituksella, vaikka jäsenistö käyttääkin sitä ylintä päätösvaltaa. No, yhdistyksen säännöt on tosiaan sitten se ylin toimintaa ohjaava asiakirja, mikä siellä yhdistyksessä on pakollisena. Eli tämä on aina hyvä hallituksessa muistaa ottaa pöydälle, että mitäs meidän säännöt sanoo tästä. Että jos on yhtään epäselvää, että miten kuuluisi toimia, niin ensimmäisenä kaivataan yhdistyksen säännöt esille. Jos säännöissä ei ole mainintaa, niin sitten etsitään jostain muusta lähteestä oikeita toimintatapaa. Mutta säännöt on hyvä niin kuin ensimmäinen lähde kaikelle. Ja PRH määrittää minimivaatimukset sääntöjen sisällölle. Siellä voi olla muitakin kirjauksia. On tiettyjä kirjauksia, joita siellä PRH ei hyväksy, eli sitä säädellään aika paljon, että ne pitää olla asianmukaiset. Tästä tuli etukäteen kysymys, että onko jotain asioita, mitä pitäisi erityisesti huomioida, kun me päivitetään sääntöjä. Että onko jotain semmoisia, mitä PRH ei hyväksy, mitä yleensä sinne esitetään, niin on paljonkin. Ja mun on pakko sanoa omasta kokemuksesta, että jotkut on myös sellaisia, että olen nähnyt, että sama kirjaus on mennyt toisessa yhdistyksessä läpi PRH:lta ja toisessa ei. Että siellä on kuitenkin ihminen, joka sitä harkintaa käyttää. Mutta yksi semmoinen hyvä nyrkkisääntö on se, että säännöt niin kuin ei saa rikkoa yhdenvertaisuusperiaatetta. Eli kaikkien yhdistyksen jäsenten kuuluu olla yhdenvertaisessa asemassa. Että jos siellä on jotain kirjauksia, jossa asetetaan toisia toisten edelle, niin ne ei tule menemään läpi. Ja ylipäätään mun suositus on, että kannattaa pitää säännöt tosi yksinkertaisina. Että ne ei ole kovin monitulkintaiset tai vaikeaselkoiset. Vaan enemmänkin niin, että siellä on ne perusmääräykset siitä, että mitkä on jäsenten velvollisuudet ja oikeudet ja sitten nämä muut minimiehdot, mutta muuten se on enemmän semmoinen, että se mahdollistaa sitä toimintaa. Et usein ollaan ongelmissa, että jos niissä säännöistä tehdään vähän niin kuin liian rajaava tai liian semmoinen vähän niin kuin vankila, ettei voida kehittää toimintaa, koska säännöt estää sen. Niin sitä mä suosittelen välttämään. Kaikkein tärkein osa tuota sääntöä on tämä tarkoitus ja toimintamuodot, koska se on kuitenkin sit se, joka määrittää ne toiminnan rajat. Eli tarkoitus on se yhdistyksen missio, mitä varten se yhdistys on olemassa. Eli se palvelee jotain tarkoitusta, jotain kohderyhmää, oikeuksia, yhdenvertaisuutta tai jos on harrastejärjestö, niin tarjoaa jotain harrastusmahdollisuuksia. Nämä on ihan niin kuin hyviä tarkoituksia kaikki. Ja sitten tarkoitusta varten on jotain toimintamuotoja, joita sitten järjestetään, jotta voidaan toteuttaa, niin senkin luettelon pitäisi olla aika tyhjentävä. Eli mitä tehdään? Järjestetäänkö me jotain ryhmätoimintaa tai harrastetoimintaa tai tehdäänkö edunvalvontaa tai mitä tahansa, niin kaikki nämä toimintamuodot siellä pystyä sopivalla tarkkuudella luettelemaan. Niin siihen satsaisin, ja tämä on usein just se, mistä sitten voi tulla ongelmia, että jos niitä ei ole siellä, mitä haluttaisiin tai pitäisi tehdä, ja sitä ei säännössä lue, niin silloin yhdistys ei oikein toteuta sääntöjään, jos tehdäänkin jotain muuta. Ja se, mikä PRH:ssa usein tulee bumerangina takaisin, on se, että erilaisia niin kuin varainhankinnan muotoja, mitä sinne määritellään, niin ne on liian epämääräisiä. Eli jos halutaan rahoittaa erilaisin keinoin toimintaa, niin niistä olisi hyvä kanssa olla siellä säännöissä sitten, että mitä se tarkoittaa. Ja niin, että se pysyy yleishyödyllisenä. Että jos alkaa näyttää siltä, että se toiminta on enemmän taloudellista kuin yleishyödyllistä, niin se ei pääse sinne yhdistysrekisteriin. No hyvä, tässä oli yleisellä tasolla käytynä vähän läpi, mitä se vastuullisuus on ja yhdistyksessä, mutta mennään nyt tarkemmin tuohon, että mitä se hallitus sitten siellä tekee, mistä se vastaa. Ja aloitetaan noista hallituksen tehtävistä. Niitähän on hyvin paljon. Sitten kun lähdetään periaatteessa, niitä on vähän. Laki määrää tosi vähän niitä tehtäviä, mutta jos lähdetään liikkeelle siitä, että hallitus vastaa käytännössä kaikesta, niin voidaan kohta katsoa vähän pidempää listaa siitä, mitä pitää tehdä. Mutta hallitus on tosiaan ylintä valtaa käyttävä
yhdistysten kokousten välillä. Eli silloin kun jäsenet kokoontuu yhdistyksen kokouksiin, niin he käyttää päätösvaltaa, mutta niiden kokousten välillä niin hallitus on se, joka asioista vastaa. Ja käytännössä hallitus käyttää valtaa kollektiivisesti, eli yksittäisellä hallituksen jäsenellä ei ole automaattisesti mitään vallankäyttöoikeutta, ellei sitten toisin niin kuin sovita siellä hallituksen sisällä, vaan hallitus tekee päätökset kollektiivisesti. Ja hallituksen tehtävänä on ajaa yhdistyksen jäsenten etua ja toteuttaa sitä yhdistyksen tarkoitusta, mikä sinne sääntöihin on määrätty. Ja täten vastaa sinne jäsenistölle, niin kuin tuossa aikaisemminkin jo katsottiin. Eli hallituksessa ei voi niin kuin edistää omaa etuaan tai ei voi edistää jonkun eturyhmän etua, vaan siellä yritetään miettiä yhdistyksen parasta. Ja hallinnosta ja toiminnasta vastaaminen on käytännössä se hallituksen perustehtävä, mikä kuulostaa laajalta ja sitä se onkin. Hallitus voi niitä niin kuin delegoida eteenpäin, mutta usein tällaisissa pienissä yhdistyksissä, jossa ei ole henkilöstöä, niin hallituksen on vaan itse sit hoidettava myös ne operatiiviset tehtävät, mitä siihen toimintaan sitten liittyy, että se saadaan pyörimään kunnolla. Ja näistä välillä kysytään, että kenen vastuulla tämä henkilöstö sitten on, jos sellaista ruvetaan palkkaamaan, niin palataan siihen tuossa loppupuolella vielä uudestaan, mutta lähtökohta on se, että hallitus vastaa kaikesta työnantajavelvoitteista, toimii työnantajan edustajana, että ne on sitten niitä raskaampia vastuita, että jos semmoiseen päätyy tai sellaiseen on mahdollisuutta, että voidaan henkilöstöä palkata. Palataan tähän vielä erikseen myöhemmin. Tätä kysyttiin etukäteen, että mikä on hyvä määrä hallituksen jäseniä, ja siihen ei ole oikein yksiselitteistä vastausta, että hyvä määrä hallituksen jäseniä on sellainen, että se hallitus pysyy toimintakykyisenä ja saadaan päätösvaltaisuus helposti pysymään. Ja mä oon ollut sellaisissa hallituksissa, mitkä on toiminut, joissa on ollut 12-13 jäsentä. Sitten mä oon ollut sellaisissa toimivissa hallituksissa, joissa on ollut 3 jäsentä. Että ei siihen oikein niin kuin sellaista määrällistä. Laatu ratkaisee enemmän kuin määrä, mutta tietysti sellainen ilmiö on olemassa, että mitä isompi hallitus, niin sitä enemmän siellä on sitten niitä vapaamatkustajia. Eli pieni hallitus on siinä mielessä hyvä, että siellä ei kukaan voi oikein niin kuin passivoitua. Isommassa hallituksessa voidaan sitten ottaa passiivisempi rooli. Mutta olen tosiaan nähnyt isojakin hallituksia, jossa koko hallitus on hyvin aktiivisesti mukana ja siellä on jaettu vastuita ja tehtäviä hyvinkin aktiivisesti jäsenten välillä. Se on vähän myös semmoinen niin kuin hallintokulttuurikysymys, ja vähän sellainen, että minkälaisia ihmisiä nyt on saatu mukaan. Eli miettisin enemmän sitä niin kuin hallitusten jäsenten laatua kuin määrää tässä asiassa. No noista tehtävistä mä olen käyttänyt tätä Paasalaisen listaa, jossa on aika mun mielestä aika hyvin niin kuin kattavasti nämä, mitä ne tehtävät on. Eli toiminnan suunnittelu ja organisointi, vuosikertomukset, se varsinainen päätöksenteko, yhdistyksen kokousten päätöksenteko, mutta myös hallituksen oma päätöksenteko ja kaikenlainen valvonta, seuranta, ne kuuluu ehdottomasti siihen pakettiin. Sitten on nämä talousasiat, ne kuuluu yksiselitteisesti hallitukselle. Jäsenistö ei vastaa juurikaan taloudesta, vaan se on nimenomaan hallituksen tehtävä. Ja laista tulee esimerkiksi tämä kirjanpidon järjestäminen kuuluu hallitukselle. Sitten on jäsenasiat, niiden hoitaminen asiallisesti kuuluu. Säännöissä voi näistä olla erikseen määräyksiä, mutta yleensä käytäntö on, että hallitus hyväksyy jäsenet ja erottaa jäsenet, jos sellaiselle on tarvetta. Usein aika harvinaista, mutta sitäkin voi sattua. Jäsenluettelon pitäminen on lakisääteinen velvoite. Sitten on nämä niin kuin ulkopuolisiin tahoihin yhteydenpito, eli pitää toimia yhdistyksen edustajana, niin hallitus on yhdistyksen edustaja ulospäin, ja nimenkirjoitusoikeudet liittyy tähän edustusoikeuteen, ja sitten tämä tämmöinen viranomaisten kanssa tarvittava yhteydenpito pitää olla esimerkiksi PRH-ilmoitukset ajan tasalla, niin hallitus vastaa myös näistä.
noihin jäsenprosessiin liittyen tuli kysymys, että miten tämä jäseneksi liittyminen ja jäsenen erottaminen tapahtuu oikeaoppisesti. Niin toi liittyminen on sillä lailla yksinkertaista, että liittymiseen vaaditaan jäsenen tahdonilmaisu, eli liittyvän jäsenen täytyy jollain tavalla itse ilmoittaa siitä, että hän haluaa liittyä jäseneksi. Ja se voidaan tehdä millä tahansa, se voi olla lomake tai sähköposti tai suullinen ilmoitus jossain, sillä ei oikeastaan merkitystä, mutta ennen kuin hän on jäsen, vaikka olisi jäsenmaksunkin maksanut, niin jäseneksi tullaan vasta sen kautta, kun on hallitus hyväksynyt jäseneksi, ellei tähän olisi jotain muuta käytäntöä sitten säännöissä määrätty. Mutta jos säännöissä ei mitään lue, niin silloin hallitus hyväksyy jäsenet ja jäsenyys astuu voimaan vasta, kun hallitus on sen jäsenhakemuksen käsitellyt. Eroaminen kautta erottaminen on sitten toinen, että yhdistyksestähän voi erota ihan vain omalla ilmoituksellaan. Se ei saa olla tämän mutkikkaampaa. Säännöissä voi tietysti olla, että niin kuin määrätty jotain velvoitteita, että joutuu vaikka jäsenmaksunsa maksamaan vielä sinä vuonna, kun eroaa tai jotain muuta. Niistä täytyy sitten huolehtia, jos säännöissä niin sanotaan, mutta eroaminen pitää olla niin kuin mahdollista ja helppoa, eli siihen riittää ihan oma ilmoitus, siihen ei tarvitse kenenkään hyväksyntää. Hyvä käytäntö on, että hallitus pitää kirjaa myös eronneesta, eli seuraa vähän sitä, että onko jäsenkatoa syntymässä ja reagoi sitten tarpeen mukaan, mutta eroamisia ei varsinaisesti hyväksytä, vaan ne vaan todetaan. Erottaminen vaatii sitten painavat perusteet, eli siinä pitää olla jäsenvelvoitteiden laiminlyönti tai sitten pitää olla joku tosi painava yhdistyksen toimintaa haittaava rike tai niin kuin, tekee niin kuin tarkoituksella haittaa yhdistykselle, niin sitten siitä voidaan niin kuin mahdollisesti erottaa. Ja erottamisesta voi olla sitten jotain niin kuin, mainittu myös säännöissä, mutta jos ei ole, niin tämäkin menee hallituksen päätöksellä, eli painavista syistä. Ja totta kai tässä tapauksessa niin tällä jäsenellä on oikeus tulla kuulluksi ennen erottamistaan ja yrittää myötä vaikuttaa siihen, että sitä erottamista ei tapahtuisi. Mutta siihen ei ole sen niin kuin tarkempaa prosessia. Se on aina tapauskohtaista, että mikä se erottamisen syy sitten mahtaa olla. Usein sääntöihin nykyisin kirjataan se, että jäsenmaksuina maksamatta jättäneet voidaan automaattisesti todeta eronneiksi. Tällainen sääntökirjaus on nykyisin mahdollinen, mutta silloinkin se vaatii sen, että se on niin kuin aktiivinen toimi se erottaminen. Eli hallituksen täytyy todeta, että nämä jäsenet erotetaan. No sitten vielä näitä riittää. Yhdistysrekisteri-ilmoitukset menee tosiaan siihen viranomaisilmoitusten puolelle. Ja sitten on erilaiset sopimukset, oikeustoimet. Hallitus vastaa näistä. Ja sitten on tämä toiminnasta huolehtiminen, lain ja sääntöjen noudattamisen valvonta ja muut mahdolliset sääntöjen määräämät tehtävät. Eli jos siellä säännöissä jotain määrätään toimintaan liittyen, niin hallitus on velvollinen huolehtimaan, että sääntöjä noudatetaan ja ne toimeenpannaan. Eli tämäkin täytyy huolehtia, että hallituksen jäsenet tuntee sitten hyvin yhdistyksen säännöt. Puheenjohtajasta kysyttiin erikseen, että voitaisiko tätä käydä läpi tätä puheenjohtajan vastuuta, ja voidaan. Eli puheenjohtajahan on hallituksen jäsen periaatteessa siinä missä muutkin, eli semmoista niin kuin itsenäistä päätösvaltaa ei ole, mutta on pikkasen laajemmat oikeudet, eli hallituksen puheenjohtajalla on oikeus sitä hallituksen työskentelyä johtaa, eli katsoa, että mitä sinne esityslistalle nostetaan, ja puheenjohtaja myös sitten niin kuin käytännössä päättää, että mitä sinne pöytäkirjoihin kirjoitetaan. Ja sitten tämä yhdistyksen edustamisoikeus kuuluu automaattisesti, eli puheenjohtajalla on aina nimenkirjoitusoikeus. Se on semmoinen vakio-oikeus, ja puheenjohtajalla on aina oikeus edustaa yhdistystä, mutta tietysti ei voi olla ristiriidassa hallituksen tai yhdistyksen kokouksen päätösten kanssa tai sääntöjen kanssa, että niiden alaisuudessa puheenjohtajakin aina toimii. Mutta muulla tavoin niin hallituksen puheenjohtajan rooli ei oikeastaan poikkea muun tai vastuut tai velvollisuudet, oikeudet ei poikkea siitä, mitä muilla hallituksen jäsenillä on, mutta tältä osin niin kuin pikkasen erityyppinen ja vähän vahvempi rooli.
Toinen etukäteiskysymys, mikä tuli, niin liittyi tähän 2 puheenjohtajan malliin, jota jollain tavalla on sovellettu tietyissä yhdistyksissä, mutta se ei oikeastaan ole semmoinen virallinen malli, että yhdistyslaki tunnistaa käytännössä 1 puheenjohtajan. Että jos valitaan 2 puheenjohtajaa, niin käytännössä toinen niistä on sitten se virallinen puheenjohtaja ja toinen sitten varapuheenjohtaja. Tämä on vähän tämmöinen nyt, että onko 2 tasavertaista puheenjohtajaa vai puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja, niin lakiteknisesti niin on vain yksi puheenjohtaja, mutta on niin kuin mahdollista sopia keskenään, että puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja toimii niin kuin sitten siellä käytännön tilanteissa rinnakkain ja tasa-arvoisesti. Että se on enemmän vähän teidän niin kuin sisäisestä sopimisesta ja käytännöistä kiinni, vähän siitä omasta toimintakulttuurista, että miten te itse haluatte toimia. Mutta virallisesti niin yksi puheenjohtaja vaan mahdollinen. Hallituksen jäsen on tosiaan sitten ei ole semmoista itsenäistä roolia juurikaan, vaan enemmän se, että on osa sitä kollektiivia, sitä hallitusta ja sitä kautta käyttää päätösvaltaa yhdessä muiden hallituksen jäsenten kanssa. Ja tietysti ne oma huolellisuusvelvoite siellä on ja sitten voi olla myös niin kuin jaettuja vastuita hallituksen sisällä. Tätä mä aina suosittelen, että jaatte vähän eri rooleja. Että siellä voi olla sitä taloudesta vastaavaa hallituksen jäsentä ja joku voi toimia sihteerinä ja joku voi huolehtia tiedottamisesta. Eli tämmöisiä niin kuin hommia voitte delegoida keskenään ja se on aina hyvä. Pyydettiinkin vähän vinkkejä, että mites näitä niin kuin tehtäviä voisi delegoida eteenpäin. Mä luulen, että tässä tarkoitettiin enemmän sitä, että miten niin kuin hallituksen ulkopuolelle vapaaehtoisille voisi hommia delegoida tai miten voisi innostaa yhdistyksen jäseniä osallistumaan. Niin tämä olisi ehkä varmaan sellainen oman luentonsa aihe, että miten aktivoidaan ja miten innostetaan vapaaehtoisia mukaan toimintaan, mutta kyllä siinä niin kuin se semmoinen aktiivinen viestintä ja sitten mun oma suositus on aina niin kuin tehdä niistä tehtävistä sellaisia, paketoida niitä, määritellä ne johonkin, että mitä tarkoittaa vaikka, että jos tarvitaan, että joku vastaa vaikka yhdistyksen tiedottamisesta, niin mitä se tiedottajan vapaaehtoistehtävä pitää sisällään, mistä asioista pitää huolehtia. Kun nämä on niin kuin kirjattu jonnekin ja annetaan jollekin tehtäväksi, niin se on helpompi. Ja se paras tapa saada ihmisiä mukaan on kysyä heiltä suoraan. Et parempi kysymys kuin se, että voisiko joku tehdä tämän, on se, että voisitko sinä, kun sinä olet selvästi tähän niin kuin pätevän oloinen ja luotettava ja innokas ja me arvostetaan sinua, niin voitko sinä ottaa tämän tehtävän hoitaaksesi. Niin tuolla saa yleensä niitä kyllä-vastauksia paljon paremmin kuin se, että ei kysytä suoraan. No hallituksen vastuita, jos katsotaan sitten eteenpäin, niin mennään näihin tarkemmin. Ja se, että jos on hallituksen jäsenyyden eli tämmöisen luottamustehtävän ottanut vastaan, niin silloin on käytännössä kyllä luvannut jo epäsuorasti, että hoitaa sen tehtävän parhaan kykynsä mukaan. Ja että on valmis myös vastaamaan niistä seurauksista, jotka siitä sitten voi koitua, jos sitä ei hoideta asianmukaisesti. Ja vaikka niitä tehtäviä olisi delegoitu eteenpäin muille toimijoille, niin sitä vastuuta ei voi koskaan delegoida. Et ne asiat, jotka kuuluu sinne hallituksen vastuulle, toi äskeinen tehtäväluettelo, mitä tuossa käytiin läpi, että jos ne laiminlyödään, niin hallitus on siitä vastuussa, vaikka se olisikin annettu jonkun muun tehtäväksi. Tämä on aina hyvä pitää mielessä, että siitä vastuusta ei pääse delegoimalla eroon. Vastuulajeja voidaan hahmottaa ainakin tämä 4 kappaletta. Ykkönenhän tässä on tämä parlamentaarinen vastuu. Teidät on demokraattisesti valittu hallitukseen, jäsenistö on teidät valinnut, luottaa teihin ja teidän täytyy olla luottamuksen arvoisia. Ja jos ette ole, niin jäsenistöllä on oikeus vaihtaa teidät johonkin toisiin. Eli tämä on tämä parlamentaarisen vastuun ydin.
Sitten meillä on siviilioikeudellinen vastuu ja rikosoikeudellinen vastuu, jotka on sitten, se menee jo sitten tuonne niin kuin juridiikan puolelle, ja näitä mitataan sitten tuolla käräjäoikeuden puolella. Eli jos on aiheutettu vahinkoa yhdistykselle tai jollekin henkilölle, niin sitten ollaan vahingonkorvausvelvollisia. Ja rikosoikeudellinen vastuu voi tulla kysymykseen, jos on niin kuin todella vakavasti loukattu henkilöiden oikeuksia tai esimerkiksi laiminlyöty työsuojeluvelvoitteita, jotka on sitten taas niissä yhdistyksissä, jossa on henkilöstöä, niin tämmöisiäkin keissejä joskus selvitellyt, että on ollut vaarana, että tässä on niin kuin hallituksen jäsenet sitten rikosoikeudellisessa vastuussa. Ja siellä on niin kuin ne rangaistukset voi sitten olla niin kuin jo vankeustuomioita, mutta nämä on jo niin kuin ääriesimerkkejä, että nämä ei ole sellaisia, mistä pitäisi huolestua, että hallituksen jäsenenä olisi nyt sitten raastuvassa välittömästi, että ei ole tyypillistä. Ja sitten moraalinen vastuu viime kädessä, että kyllähän meidän kuuluu toimia eettisesti. Ja tämä on myös, että me voidaan itsemme tuomita moraalittomasta käytöksestä ja sitten myös ne muut yhdistyksessä toimivat ihmiset voi todeta, että toiminta on moraalitonta. Ja siitä ei ehkä tule sen kummempia seurauksia, mutta tuommoinen vastuulaji siellä on kuitenkin olemassa. Tässä etukäteiskysymyksenä tuli hyvä kysymys liittyen näihin taloudellisiin ja vahingonkorvausvastuusiin, että onko hallituksen jäsenet vastuussa yhdistyksen huonosta taloudenpidosta omalla rahalla, tai onko tilanteita, että hallituksen jäsenet on joutuneet korvaamaan yhdistyksen tappioita, niin lähtökohtaisesti ei ole. Eli siis yhdistys perustetaan just sitä varten, että se on oikeustoimikelpoinen elin, eli sillä on oma talous, että jos yhdistys menee konkurssiin, niin yhdistyksen jäsenet ja hallituksen jäsenet ei mene konkurssiin. Että heillä on omat rahat ja yhdistyksessä on omat rahat, ja ne pidetään erillään. Tämä tuo turvaa, että jos on rekisteröimätön yhdistys, niin silloin käytännössä ne yhdistyksessä mukana olevat vastaa siitä omalla rahallaan. Ja silloin kun tämä rekisteröidään tämä yhdistys, niin silloin se tuo tämmöistä taloudellista turvaa sitten osallistujille, eli että ei tarvitse olla korvausvastuussa. Mutta jos se johtuu laiminlyönneistä, eli että ei ole hoidettu taloutta kunnolla, seurantavelvoite on laiminlyöty tai on tehty vastuuttomia päätöksiä, jotka on johtanut sitten isoihin taloudellisiin tappioihin, joita ei voi niin kuin kattaa millään. Ja tässä on mahdollista, että sitten joutuu niin kuin korvausvelvolliseksi. Eli sen takia on hyvä huolehtia siitä, että on asianmukaisesti hoidettu ne velvoitteet, mitkä kuuluu. Sitten jos tulee tappioita siitä huolimatta, niin sillähän ei sitten voi mitään. Et yhdistys voi mennä konkurssiin siinä, missä yrityskin. Ja tämä seurantavelvoite liittyy nimenomaisesti just tähän. Eli hallituksen tehtävänä on seurata, että hallinto on hoidettu laajan sääntöjen mukaisesti ja toiminta toteutuu ja kehittyy asetettujen tavoitteiden mukaisesti. Ja se, että jos toiminta nyt ei ole tuloksellista, niin siitä nyt ei kukaan joudu raastupaan. Mutta että jos hallintoa ei ole hoidettu ja talous on retuperällä ja se johtuu siitä, että ei ole huolehdittu seurantavelvoitteista, niin sillä voi olla sitten seurauksia. Ja jos te olette hallituksen jäseniä, niin teillä on oikeus saada riittävä määrä tietoa ja informaatiota, jotta te voitte tämän seurantavelvoitteen huolehtia. Eli teidän kuuluu saada tietoa yhdistyksen taloustilanteesta. Jos sitä ei ole, niin se pitää selvittää. Eli huolehtikaa siitä, että teille toimitetaan kaikki se aineisto, jota te tarvitsette siihen, että te voitte tätä seurantaa tehdä. Ei tarvitse ruveta kyttäämään eikä sellaista, mutta että säännönmukaisesti on hyvä tsekkaa, että kaikki on kunnossa. Ja jos kaikki on kunnossa, niin sitten ei tarvitse puuttua. Ja vastuuhenkilöt, ketä on siihen sovittu, jos on palkattu henkilöstöä, niin yleensä siellä on henkilöstöllä velvollisuus sitten toimittaa tiettyjä tietoja siitä, että miten toiminta ja hallinto pyörii. Mutta tämä on niin kuin olennainen juttu. Sitten on vaitiolovelvollisuus, joka koskee erityisesti just näitä henkilötietoja, joita yhdistyksessä käsitellään. Eli ainakin jäsenistön tietoja käsitellään ja ne on ehdottomasti kaikki salassa pidettävää aineistoa.
Sitä suojaa tietosuojalaki erityisesti tänä päivänä. Sitten voi olla muita luottamuksellisia keskusteluita, että kannattaa myös niin kuin luoda pelisäännöt hallituksessa, että mistä asioista kerrotaan ulkopuolisille ja ulkopuolisille, ja sitä on sitten syytä noudattaa. Ja sama juttu asiakirjojen suhteen, että kaikki asiakirjat, joissa nyt ei ole salassa pidettäviä henkilötietoja, niin hallitus voi käytännössä itse päättää, että onko ne julkisia vai eikö ne ole julkisia. Niin niistä kannattaa tehdä niin kuin tietoiset päätökset, että onko esimerkiksi pöytäkirjat julkisia jälkikäteen hallituksen kokouksista vai ei, tai onko taloustiedot miten ihmisten saatavilla. Jäsenistöllä on tietty oikeus tiettyihin tietoihin, mutta ei kaikkiin. Ja huolellisuus- ja lojaliteettivelvoite, ihan niin kuin työelämässä työntekijöillä, niin yhdistyksessä työntekijöillä ja hallituksen jäsenillä on huolellisuus- ja lojaliteettivelvoite. Eli on velvollisuus huolehtia ja katsoa yhdistyksen edun perään. Ja omalla toiminnallaan ei saa edistää sellaista toimintaa, joka on yhdistyksen edun vastaista tai ajaisi jonkun tietyn intressiryhmän etua tai omaa etua, vaan aina pitää ajatella sitä koko jäsenistön ja yhdistyksen parasta. Se on hallituksen jäsenten velvollisuus. No, tähän mä lupasin palata sitten näihin työnantajavelvoitteisiin, eli tästä tulikin etukäteiskysymys, että jos yhdistys toimii työnantaja, niin kuka vastaa palkatun työntekijän perehdytyksestä ja antaa tehtävät ja huolehtii kaikesta muusta tällaisesta, niin kyllä se hallituksen vastuulle kuuluu. Eli hallitus huolehtii kaikista niistä työnantajan lakisääteisistä velvoitteista, joita on säädetty, ja voin näistä henkilöstöhallinnon tehtävistä työkseni vastaavana sanoa, että niitä on paljon, niitä on hyvin paljon. Ja kaikki ne samat, tai lähes kaikki ne samat, mitkä koskee suuryrityksiä, niin ne samat velvoitteet koskee pieniä yhdistyksiäkin. Eli siellä on työsuojeluun liittyvää lainsäädäntöä, työsopimuksiin, työehtosopimuksiin, kaikkiin tällaisiin liittyviä asioita, jotka pitää kaikki osata ottaa huomioon. Eli jos te olette siirtymässä tai harkitsette, että vapaaehtoispohjalta lähdette tekemään niin, että teillä olisi palkattua henkilöstöä, että teillä on avautunut vaikka rahoituksen kautta siihen mahdollisuus, niin tämä on hyvä tiedostaa, että se tuo tosi painavia velvoitteita lisää. Ja usein tässä käy niin, että se on se hallituksen puheenjohtaja. Mulla on käynyt, olisiko 3 kertaa, mä oon ollut sellaisessa tilanteessa, että mä oon hallituksen puheenjohtajana niin kuin vapaaehtoisena luottamushenkilönä ollut niin kuin useamman työntekijän esihenkilönä. Ja se on, siitä kannattaa semmoisesta tilanteesta pyrkiä eroon. Se on aika luontevaa, että yhdistyksen puheenjohtaja on sen johtavan toimihenkilön, että siellä on toiminnanjohtaja tai joku muu niin kuin yhden henkilön esimiehenä ja varsinkin sellaisen toimihenkilön, joka kykenee hyvin itsenäisesti huolehtimaan asioista ja voidaan luottaa siihen, että on itseohjautuva ja huolehtii asiat itse, mutta sitten jos siellä on enemmän porukkaa ja semmoinen maallikko esihenkilö, jolla ei ole minkäänlaista kosketusta sinne työnteon arkeen, niin kyllä toi on tosi raskas ja vaikea ja hankala kuvio sitten, että kyllä siinä kannattaa siirtyä siihen, että siellä olisi niin kuin työntekijätiimin sisällä joku olisi sitten siinä esihenkilön roolissa muille työntekijöille. Esteellisyys on myös yksi, mitä tuossa aikaisemmin mainitsin, että ei saa ajaa omaa etuaan yhdistyksen edun ollessa sen kanssa ristiriidassa, niin se on nimenomaan kyse tästä niin kuin esteellisyydestä. Ja meillä yhdistyslaki puhuu esteellisyydestä yhdistyksen kokouksessa eli jäsenkokouksessa, joka on vähän tämmöinen niin kuin lievempi ja koskee niin kuin kaikkia jäseniä. Eli jos on oma etu, että yhdistyksen kokous on tekemässä vaikka hankintapäätöstä jostain palvelusta ja sitten sattuu itse olemaan sen palveluntuottajan niin kuin osakasomistaja, niin silloin ei voi osallistua siihen päätöksentekoon, koska tässä on tämmöinen eturistiriita. Ja sitten on sama juttu hallituksen jäsenen muulla hallintoon kuuluvalla, että ei saa
äänestää päätettäessä sitten niin kuin tilintarkastajan ja toiminnantarkastajan valitsemisesta tai erottamisesta tai näistä asioista. Eli näistä tämän tyyppisistä asioista täytyy pidättäytyä, jos on jollain tavalla jäävi, että tilintarkastajan tai toiminnantarkastajan tarkastus kohdistuu esimerkiksi omaan toimintaan tai tämmöinen mahdollisuus on, niin silloin ei voi osallistua tähän käsittelyyn, jos mennään äänestyksille. No sitten esteellisyys hallituksessa on ehkä tyypillisempi tapaus, eli hallituksessa saatetaan tehdä päätöksiä, joissa tämmöinen jääviyskysymys tulee eteen, eli tehdään jotain just hankintoja tai jotain muuta, tai päätetään jostain asemasta, että jos on esimerkiksi niin kuin hakenut työntekijän paikkaa ja istuu hallituksessa, niin se on ihan ok, mutta siinä vaiheessa, kun sitä työntekijää valitaan, niin ei ole soveliasta osallistua siihen päätöksentekoon, koska siinä on oma etu pelissä. Mutta nämä on kyllä aika sellaisia terveellä järjellä ymmärrettäviä tilanteita ja ei kovin yleisiä, sanoisin. No sitten on hallitusvastuuta lieventäviä ja poistavia tekijöitä. Että ei ollut tarkoitus tässä pelotella näillä tosiaankaan, vaan niin kuin kertoa, että mitä niin kuin on syytä ottaa huomioon. Jos on niin kuin sillä lailla, että on vahinkoa syntynyt, mutta sitä ei ole aiheutettu tarkoituksella, eikä siinä ole oikeastaan niin kuin hallituksen jäsenillä ollut osa-aika arpaa sen syntymiseen, niin eihän siitä sitten mitään voida niin kuin vaatiakaan korvausta. Usein myös aiheutettu vahinko ei ole ollut merkittävää, ei ole niin kuin aiheutunut välttämättä edes mitään korvattavaa, niin totta kai nämä on niin kuin lieventäviä juttuja sitten. Mutta myös se, että jos te tunnistatte, että nyt ollaan tekemässä päätöstä, josta voi aiheutua ikäviä seurauksia, niin muistakaa, että teillä on oikeus jättää eriävä mielipide pöytäkirjaan tai vastalause pöytäkirjaan. Ja tehkää se, jos teillä on yhtään epäilystä siitä, että nyt tähän liittyy joku riski, jota te ette voi hyväksyä. Niin silloin se voi olla, että jos muu hallitus joutuu vastuuseen, niin te vapaudutte sit siitä, että te ette ole myötävaikuttanut siihen päätöksentekoon. Ja sitten kun vuosikokous, kevätkokous, millä nimellä se teillä kulkeekaan, niin myöntää sen vastuunvapauden, niin tietysti niin on sillä kuitattu, mutta se on lähinnä vain yhdistystä kohtaan. Eli jos jonkun jäsenen oikeuksia on loukattu tai työntekijän oikeuksia on loukattu, niin sitä ei voi tällaisella vastuunvapauden myöntämisellä niin kuin poistaa. Tähän mä ottaisin ehkä tässä kohtaa, kun tuli kysymys, että onko pienillä ja isoilla yhdistyksillä eri säännöt, niin eipä juuri ole. Eli tietyissä jutuissa taloudenhoitoon liittyen, niin jos on nykyisin laissa on tämmöinen niin kuin mikroyrityksen määritelmä, joka vapauttaa esimerkiksi kahdenkertaisen kirjanpidon tekemisestä, että siellä on eri kirjanpitosäännöt. Ja sitten jos taas on tosi iso yhdistys, puhutaan niin kuin miljoonaluokan liikevaihdoista ja tämmöisestä, niin sitten tulee enemmän tämmöisiä raportointivelvoitteita ja tilintarkastusvelvoite tulee aika nopeasti, kun toiminta kasvaa, niin jonkun verran eroa, mutta periaatteessa niin pienet yhdistykset toimii aika lailla samoilla pelisäännöillä kuin isotkin. Toiminnan tarkastuksesta kysyttiin, taisi olla useampikin kun pyysi, että ehdittäisi näitä käydä, niin mä päätin ottaa sen tähän vielä loppuun, että toiminnan tarkastaja ei ole hallituksessa, mutta on vähän samantyyppiset vastuut siellä kuitenkin, eli että jos toiminnan tarkastaja laiminlyö omia tehtäviään, niin siitä voi joutua samanlaiseen vahingonkorvausvastuuseen kuin mitä esimerkiksi hallituksen jäsenet voi joutua, niin tämä on siinä mielessä rinnastettava tuohon yhdistyksen hallintoon tämä tehtävä. Mutta näistä kysyttiin, että mitä nämä varsinaisesti nämä tehtävät on, että mitä se toiminnan tarkastaja siellä tarkastaa ja mitä niin kuin dokumentteja siellä mahdollisesti on sitten tarpeen olla kunnossa, että tämä tarkastus voidaan tehdä kunnolla. Niin tästä niin kuin voidaan käydä lyhyesti läpi tämä, että kyllä se lähtee siitä se ajatus, että tarkastetaan lähinnä talous ja hallinto. Eli toiminnantarkastaja ei ota kantaa siihen, että onko se toiminta siellä, se varsinainen toiminta ollut laadukasta, että jos te järjestätte pienten lasten sählykerhoja, niin niiden niin kuin,
toteuttamista tai osallistujien määriä tai sellaisia niin kuin toiminnantarkastaja ei käy läpi, vaan erityisesti siellä katsotaan sitä, että päätöksenteko on tehty asianmukaisesti, johon tarvitaan sitten ne kokouspöytäkirjat, toiminnan ohjaus ja seuranta, niihin on kunnolliset prosessit olemassa. Etuuksien, jos hallitus saa palkkiota esimerkiksi tai on tehty jotain lähipiirihankintoja, niin näiden asianmukaisuus täytyy tarkastaa. Ja tärkein ehkä on tämä jäsenten yhdenvertainen kohtelu. Tätä ei ehkä mun mielestä tarpeeksi painoteta, että jos toiminnantarkastaja tarkastaa näitä, että miten vaikka päätöksenteko on tehty tai jotain muuta, niin tämä on niin kuin relevantti näkökulma, että kohdellaanko kaikkia jäseniä tasavertaisesti vai ei. Ja sitten nämä lakisääteiset velvoitteet jäsenluetteloon liittyen, talouteen liittyen, kirjanpito, tilinpäätökset, laskujen ja tositteiden hallinta ja kestävä varojen käyttö, nämä tällaiset ja ylipäätään lakien ja sääntöjen mukaisuus, niiden tarkastaminen. Mutta tämä on niin kuin hyvä huomioida, että ei sitä kaikkea käydä pilkun tarkasti, vaan siltä osin, kun sen toiminnan laajuus edellyttää. Eli jos on pieni yhdistys, niin tämä on hyvin kevyt tämä tarkastus. Jos on paljon laajempaa toimintaa, niin silloin on syytä, että se toiminnan tarkastaja perehtyy pikkasen tarkemmin siihen, että millä tavalla siellä hallintoa ja taloutta on pyöritetty. Kiitos. Siinä oli hyvin tiivis paketti. Toivottavasti siitä jäi teille mieleen tarvittavia juttuja. Ja tosiaan lupasin tuossa jo, että tämä materiaali tuotetaan saataville ja myös tästä tallenne tulee julki, että voitte tätä vielä sitten myöhemmin näihin palata. Mutta kiitokset ja voi olla yhteydessä, jos jäi vielä jotain mielen päälle kysyttävää. Ja nyt ehditään varmaan muutama kysymys, eikö niin?